Pöytä täynnä erilaista rekvisiittaa ja aseita. Ja kohta selviää, itse asiassa ihan kohta selviää, miksi, kun tapaamme airsoftaamista harrastavat Esa Toivosen ja Tuomas Lairilan. Hyvää huomenta ja tervetuloa. Huomenta. Niin, pöytä on täynnä aseita ja maskeja ja kaikenlaista rekvisiittaa. Ja kyse on siis airsoftaamisesta, mutta varmaan ihan hyvä aloittaa ihan perusasiasta. Eli mitä tämä airsoftaaminen on? Lyhykäisyydessään se on taistelupeli. Laitetaan suojavarusteet naamalle, otetaan pyssy käteen ja mennään ampumaan samalla tavalla varustautuneita kavereita ja toivotaan, että osuu niihin ennen kuin ne osuu itteen. No Esa, miten tämä eroaa esimerkiksi, jos varmasti paintball on tunnetumpaa useammalle suomalaiselle, niin miten tämä eroaa sitten vaikka paintballista? No merkittävin ero paintballiin on varmasti se, että aseet on hyvinkin tarkasti oikeiden tuliaseiden näköisiä. Ja kuulat on pieniä muovikuulia tai luontoon hajoavia kuulia, joista ei jää samanlaista maalijälkeä kuin paintballissa. No entäs itse pelaaminen, onko siinä mitään suurempaa eroa? No totta kai airsoftia voi pelata ihan samalla tavalla kuin paintballiakin, mutta on siellä usein mukana sellaisia sotilastaktiikoita, sotilassimulaatio. Tavallaan mallinnetaan vähän sotilastoimintaa. Tässä meillä onkin kuvaa, itse asiassa taitaa olla Vuosaaressa, teillä on pelialue ja sieltä on kuvaa. Niin minkälainen on tyypillinen pelin kulku? Se alkaa melko lailla siitä, että kaksi joukkuetta aloittaa yleensä pelialueen eri puolilta ja yhdessä sovitusta merkistä lähtee sitten etenemään toisiaan kohti ja pyrkien eliminoimaan vastustajat. Yleensä siis sanotaan näinpä, että suurin osa tapauksia on sitä, että osutaan vastustajaa kuulalla. Tai sitten jos sattuu käymään niin onnekas, että joku katsoo ihan väärään suuntaan ja pääsee hiipimään selkää, voi taputtaa sitten polalle ja sanoa, että se oli siinä. Voit mennä kotiin. No entäs sitten, jos ajatellaan sääntöjä, onko tässä tiukat säännöstöt? Kuinka pelataan? No siis säännöt ei oikeastaan ole niin tiukat, se on enemmänkin vaan just se, että osumasta tippuu. Ja tähän asti kaikki pelaajat on ollut sen verran rehellisiä, että ei ollut koskaan mitään ongelmia siinä, että toisin kuin peitissä, niin kuten sanottu, tässä ei jää niitä jälkiä. Niin ei ole mitään ongelmaa sen kanssa, että pitäisi ampua järjettömiä määriä. No kuinka paljon Suomesta löytyy airsoftin harrastajia? On vaikea sanoa mitään tarkkoja lukuja, mutta kyllä joka tapauksessa tuhansista puhutaan. Varmaan lähempänä 10 000. Ja ihan eri puolilla Suomea. Kyllä. Sinä, Tuomas, työskentelet lajin varusteita myyvässä liikkeessä ja olet läheltä seurannut tätä lajia pitkään, niin kuinka paljon lajin harrastajamäärät ovat kasvaneet vuosien varrella? No silloin kun mä aloitin pelaamaan, niin se oli hyvä, jos normaali viikonloppupeliin tuli noin 20 ihmistä. Ja silloin pidettiin semmoista, että oli jättikokoiset pelit, oli tosi hienoa, kun oli niin paljon porukkaa. Ja nykyään sitten on semmoisia isoja skenaariopelejä, mihin tulee 600 ihmistä ja pelit kestää koko viikonlopun. 600 ihmistä? Sehän on hillitön määrä tulla metikössä liikkumaan. No siihen on iso alue, jossa oliko 50 hehtaaria? 50 hehtaaria. Joo. Niin siellä on toisaalta myös tilaa temmeltää, että kyllä sinne se määrä ihmisiä hukkuu helposti. No millainen on tyypillinen lajin harrastaja? Tuokin on vaikea kysymys, että harrastajia on varmasti hyvin monenlaisia. Että ehkä tavallisille ihmisille useimmin tulee vastaan nuorehko poika, joka käy viikonloppuisin pelaamassa kavereiden kanssa. Mutta ihan yhtä lailla harrastajia voi sitten olla vaikka 30 perheen isä tai miksei perheen äitikin. Tässä on pöytä täynnä erilaista varustetta. Löytyy kypärää, on pistooli, kiväärikös tämä nyt sitten on, sitten on suojalaseja ja muuta. Niin minkälaiset välineet tarvitaan, että pystyy aloittamaan pelaamiseen? Suojalasit. Suojalasit ja sillä se... Se yleensä riittää. Että millä sitä sitten ammuskellaan? No se on taas tämä on taas toisia asia, että hirveän moni aloittaa sillä, että ne lainailee kavereilta aseita. Ainoa mikä on ehdoton pakko, niin pelaajalle on se, että siellä on riittävät silmäsuojaimet, mitkä suojaa sen, että ei sitten tule onnettomuuksia. Että aseet on niin sanotusti toissijainen vielä. No kuinka turvallinen laji tämä airsoftaaminen sitten on? No niin kauan kun käytetään asianmukaisia silmäsuojaimia, niin ei siinä käytännössä mitään vakavaa tapahdu. Totta kai aina kun metsässä
juoksennellaan, niin voihan siellä tulla jotain nyrjähdyksiä, mustelmia. Sellaista tulee varmasti, mutta... Samoja vaurioita kuin lenkkeilessä. Aivan. No, nämä on aika kalliin näköisiä vehkeitä. Kuinka kallis harrastusta? Nämä on itse asiassa kaikki sun omia tavaroita. Kuinka kallis paketti tässä pöydällä nyt on? Pöydällä tällä hetkellä on noin vähän alle 1000 euroa. Siis harrastushan on just tasan tarkkaan niin kallis, kun siihen haluaa laittaa sitä rahaa. Jos puhutaan, se on niin kuin varmaan normaali, jos lähtee pelaamaan niin kuin isompia pelejä, muitakin sähkötoimisia aseita, niin 400 selviää, että saa suojavarusteet, aseen, akut, maastopuvun. Ja no sittenhän se on tosiaan kiinni siitä, että miten paljon siihen haluaa upottaa sitä rahaa. Kuinka paljon olette halunnut upottaa rahaa tähän? Paljonko sulla esimerkiksi se on mennyt? No sanotaan, että liian paljon. Eli? Voidaan puhua useista tuhansista euroista. Entäs Tuomaksessa? Sama ongelma. Hei, olen Tuomas, anonyymi Airsoftaaja. Anonyymi Airsoftaaja, nyt voi selventää hieman, että minkä takia sitten tuhansia euroja upotetaan tähän harrastukseen. Eli mikä siinä innostaa? 7 vuotta molemmat olette pelanneet. Joo, no siis se on aina just se, että kun tulee uusi pyssy, niin kyllähän semmoinen nyt on pakko saada. Ja sitten myy edellistä pois totta kai alta, ostaa uutta, sitten siihen ostaa viritysosia, että sen saa toimimaan tehokkaammin, paremmin, mutta mikä itse nopeammin. pelissä innostaa? Se on jännittävää. Se on adrenaliiniurheilua mulle. Eli se, että edetään kaverin kanssa pitkin metsää ja anteeksi. Ja sitten tulee semmoisia niinku tilanteita, mitkä saa tuntemaan semmoisia niinku sen, että on todellakin elossa. Tässä airsoftaamisessa, kun nyt perehdyin tähän aiheeseen hieman tarkemmin, itselläkään ei juuri ennakkokäsityksiä ollut, mutta esimerkiksi lehtien mielipidepalstoilla tai internetissä keskustelupalstoilla on hieman moitiskeltukin tätä peliä siitä, että se on tällaista, jossain yhteydessä käytettiin sotahullujen peliä. Eli tämä on tällaista sotaleikkiä, isojen poikien sotaleikkiä. Miltä tällaiset väitteet kuulostaa? No siis, jos sitä pidetään sotahulluutena, niin mun mielestä siinä vaiheessa pakkoarmeijakin pitäisi pitää sotahulluutena, eikä siinä vaiheessa koko Suomen maa olisi sotahullu. Eihän siitä ole kysymys. Siis tämä on urheilua. Se, että siinä urheillaan aseen näköisten muovitorrakkojen kanssa, niin... Mutta airsoftaajat ei halua ilmeisestikään kuitenkaan käyttää tätä sotatermiä kovinkaan hanakasti. Minkä takia ei? No se on mielipide tai näkökulmakysymys, että sota on aina sellainen negatiivinen asia. Ja tämä on kuitenkin täysin turvallinen ja vaaraton harrastus, niin siihen ei mielellään haluta yhdistää tällaista negatiivista kuvaa. Että eihän tällä ole mitään tekemistä tosimaailman sotien kanssa. Mutta tässähän yritetään mahdollisimman autenttisesti simuloida näitä tilanteita. Aseet näyttää mahdollisimman aidoilta. Tässä on välineetkin varmaan aika tavalla samanlaisia kuin armeijassa. No siis totta kai osa esimerkiksi just puvustuksesta on niin kuin aitoa puvustusta tai muuta, mutta se, että mulle se ei edelleenkään ole sodan leikkimistä, koska sota on semmoinen asia, millä ei pidä leikkiä. Okei, me voidaan simuloida taistelua kyllä, mutta mun mielestä on edelleen kaikkein siistintä siinä, että siinä vaiheessa kun sitten mennään takaisin offarille, niin ketään ei ole kuollut. No entäs ihan lyhyesti, pelipaikkoja, onko niitä riittävästi? Ei. Toi pääkaupunkiseudulla just todettiin, että niitä on noin 3 paikkaa, mitkä on täysin luvallisia. Ja näillä harrastajamäärillä niin se vaan ei riitä. Mikään alue niin kuin niistä ei riitä semmoiseen normaaliin, mitä tämmöinen harrastajakunta vaatisi. Eli lisää toivotte. Selvä, kiitoksia käynnistä. Kiitos.